herätys. Oliko siellä kaljalla? Joo, olin tässä kaljalla. Mennäänkö tuonne baarin puolelle? Joo, mennään sinne baarin puolelle. Mitä sä oot? Mä otan tälle tän koffipullo. Älä ota ison kannun vettä. Kyllä pojalla menee vettä kurkkuun. Tän jälkeen ehkä kusella pitäis käydä. Soittaa. Kestää kauan. Soittakaa paloauto, seuraava vesivahinko tulossa. Oli hyvä. Sitten se on ensi jakso. Moro! Arvostelu 5/5. Arvostele. Hyvä tuli. Rakis.